ajanottajat olivat hereillä ja 30 sekuntia on käyty taukoa läpi. Ja Veitsi Kurkola ja Sami Salminen, nimittäin toista erää ei voi hävitä enää, sitten päättyy ottelu. Ja siellä Jere syöksyy nilkkaan. Vielä ei ole piste, koska polvi ei ole maassa, mutta nyt se on ja 1-0 johto. Ja taas jälleen Jere hakee tätä omaa bravuriliikettä, jalkojen ristiinlaittovyörytystä. Ja sillä on kaatunut vähän kovempitasoisia kavereita maailmalla. Pisteitä ropisee. Taitaa olla 5 vai onko peräti tuomari 6-0? 5 vai 6? 5-0. Taakse meno ja 4 jalkarullia. Voin sanoa, että Sami on nyt ahtaalla. Piste Jerelle päättää tämän ottelun 6-0 toisen erän ja koko ottelun. Ja pitkä matka on nyt voittaa erä, koska aikaakaan ei ole jäljellä enää kuin 30 sekuntia ja pitäisi vielä hankkeutua tästä vähintään tasoihin. Seuraava ottelupari Jussi Siitari, Mika Ritola valmistautuu. Ja näin tuli 6. pinna ja toinen erävoitto Jere Kunnakselle ja ottelu eri 2-0 otteluvoitto Jere Kunnakselle. Aplodeja. Ja sitten